Ja nyt oikein paljon tervetuloa MRT Craftersin ensimmäisen mullistavan Let's Playhin. Tosiaan mä hankin tässä vähän tavaroita ja kaikkea tommosta sälää. Tähän ajattelin tehdä sen ekan talon sitten. Siis tässä P2. No tähän crafting table. Noin. Kasvaa kiviä, niin saadaan uuni. Noin. Tosiaan tässä jotain tuossa nauhoituksessa oli jotain ongelmia, niin kuvasin, että mä hankin nämä tavarat, niin se jotenkin lagasi eikä se sitten toiminut. Niin tehdään nyt. Ei sinun haittaa välttämättä sitä pientä, että se on olevat turhaa jos kumminkin pätkässä tosta, että mä olisin sitä kuvannut. Noin. Tosiaan näistä mun videosta nyt varmaan tulee jotain 10 minuutin pituisia. Uskon, että ne on sopivia ja niitä tulee niinku varmaan tulee aika päivittäin. Noin. Tänne on se yksi uuni vaan. Meillä puuta on. Lihoja paistetaan. Se vois käydä sillä aikaa hakkaamassa vaikka vähän puuta. Ei juu, ota täältä. 10 noin. Tämä lisää noita tosta. Tosiaan nyt kun tää on eka video, niin on uusi kanava tehtiin. Vanhalle kanavalle tuli muutama video, mutta se oli vähän semmonen ei niin ehkä suosittu kanava. Että ei siellä oikein ollut tilaajia ja ei mitään tommoista muuta. No ei tällä kanavalla ole yhtäkään, mutta parempi nimiä tällä. Että joo. No okei, sitten ruokaa, nyt kun ruoka on vielä lopussa. Noin. Tosiaan ei pakosta tuu aivan pelkästä Minecraftista. Aluksi tulee Minecraftista vaan Let's Playtä, mutta kaaditte varmaan MV3:sta uskon, että rupee tulemaan Let's Playtä kanssa. Se on aivan hyvä. Hyvä peliä silleen.
oon ajatellut, että sit kun saadaan 20 tilaajaa, niin tekisin 20 tilaajan QA-videon, jos niitä on katselijoita silloin, että sillasta. Että tilatkaa ja tykätkää ja tommosta. Tosiaan näin, niin mä kuvan tuolla Bandicamilla tässä nyt, niin sitten jos alkaa tulla niinku tilaajia ja tolleen ja niin saisi vähän lisää rahaa, niin varmaan nostan ton Frapsin, uskon ainakin. Hinoin pois tätä ikkunaa, mutta en on sen 4 vuosta. Ei 1 yli. Ei tuohon. Noin. Ei. Vaan mun tänne pitkään sitten 1, 2. Ei. En lasku sekaisin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. Tää ei tasaluku. Tai siis ei oo parillinen luku. Pitäis nyt tehdä äkkiä tää, niin tulee yö, pitää päästä nukkumaan. Toivottavasti ne ei hirveästi tuu sen monsuja. Noin. Saatiin yö nukuttua pois, niin jatketaan taloa. Tän ikkunat sitten jotenkin. Ja siihen vielä nyt. Noin. Apua. Menee. Helppo. No voi. Tuohon tehdään ovi. Joo, mutta mä taidan lopettaa tän jakson tähän, että se on moro.